Uusi sähköinen katumaasturi Maxus E-Unic 6 Grand on nyt saatavilla Suomessa. Täyssähköisessä SUV:ssä on maksimaalisesti kaikkea. Auton ulkonäkö on moderni. Kauniisti muotoillut linjat pehmittävät sen massiivisuutta. Ulkonäön kiintopisteitä ovat dynaaminen keula, full LED-ajovalot, sähkötoiminen panoraamalasikatto, tummennetut takalasit, takaspoileri sekä 18-tuumaiset kevytmetallivanteet. Niina, mitä kuuluu? Moikka Heidi, kiva nähdä. Kuin myös. Merkin omistaa Kiinan suurin autovalmistaja SAIC. Ja Maxus on täysin täällä Pohjoismaissa puhtaasti täyssähköautomerkki. Mehän ollaan verrattain aika nuori. Me täytettiin juuri 1 vuotta. Eli viime vuoden helmikuussa on toiminnot alkanut. Meillä on tosi iso osa myynnistä keskittynyt pakettiautoihin, tavara-autopuolelle. Maksuksella on myöskin näiden meidän tärkeiden pakettiautojen lisäksi myöskin tämä muutama täyssähköinen henkilöautomalli. Eli sieltä löytyy 5-, 6- ja 7 paikkaisia perheautoja. Koska meillä on aika yksinkertainen konsepti meidän koko ylipäänsä mallisarjan ympärillä. Eli henkilöautopuolella meillä on jokaisesta mallista tasan 1 hinnastorivi, mikä tekee sen auton niin myymisen helpoksi kuin asiakkaalle myös auton ostamisen helpoksi. Eli kaikki varusteet, mitä me tehtaalta saadaan, on tässä meidän autossa vakiona. Puhutaan Maxus Unic 6:sta. Auto on oikeastaan maksimaalisesti kaikkea. Siinä on valtavat sisätilat. Siinä on luokkansa suurin 754 litraa oleva tavaratila. Ja siinä on erittäin kattava, moderni vakiovarustelu. Meillä on lähtökohtaisesti erittäin hyvä toimitustilanne, mitä tulee oikeastaan kaikkiin meidän malleihin. Puhutaan ihan 2 viikosta 2 kuukautta. Et nyt esimerkiksi, jos oikein rivakasti käy meidän jälleenmyyjällä piipahtamassa, niin ensi kesän kesälomareissu voi vielä pystyä tekemään meidän uudella Maxus Unic 6:lla. Ohjaamossa huomio kiinnittyy tähän 12,3-tuumaiseen kosketusnäyttöön, josta löytyy myös Apple CarPlay. Täällä on myös kännykälle langaton latausalusta ja tosi tilava nahkaverhoitusisusta ja erittäin hieno sähköllä toimiva panoraamakattoluukku. Auton vakiovarusteluun kuuluu koko nahkaverhoitussisusta, sähkösäätöiset istuimet sekä tilavat pää- ja jalkatilat niin edessä kuin takanakin. Auton tavaratilaan mahtuu vaikka mitä, koska tilavuus on jopa 754 litraa. Maxus E-Unic 6 tuottaa 70 kilowattitunnin akulla 177 hevosvoimaa ja 310 newtonmetriä vääntöä. Eiköhän lähdetä koeajolle. Maxuksen vakiovarusteet sisältävät monia turvallisuusvarusteita sekä ajamista avustavia järjestelmiä. Näitä ovat esimerkiksi mukautuva vakionopeuden säädin, 360 asteen peruutuskamera, kaistavahti, katvealuevaroitin, automaattinen hätäjarrujärjestelmä, etu- ja takapysäköintitutkat sekä sähköinen ajovakauden hallintajärjestelmä. Autossa on myös ajastettava esilämmitys sekä sisäilman tunnistin, mikä toimii laservalolla, joka mittaa partikkelien määrää ulkoa tulevasta ilmasta, ja tätä voi seurata ohjaamon näytöltä. E-Unic 6 on varustettu 70 kWh ajoakustolla. Ajoakusto voidaan ladata 30% varaustasosta 80% jopa 35 minuutissa normaali lämpötilassa. Lisäksi E-Unic 6 Grand SUV tukee CCS-latausstandardin mukaista pikalatausta. Auto omaa jopa 345-465 kilometrin toimintamatkan sähköllä ja sopii siten sekä arkiajoihin että pidemmille matkoille. Autosta löytyy 3 erilaista ajotilaa, Normal, Eco ja Sport. Aloitetaan Normal-ajotilalla. Auto reagoi kaasuun ja liikkeisiin rauhallisesti. Auto on erittäin mukava ajaa. Siirrytään sitten seuraavaksi Sport Modeen ja katsotaan, miten se vaikuttaa auton ajettavuuteen.
Sport Modella auto on pirteämpi ja reagoi vielä paremmin ja nopeammin kaasuun. Voisi jopa sanoa, että auto on vielä mukavampi ajaa. Auto suoriutuu yllättävän hyvin kaarteista suuresta massasta huolimatta. Autosta löytyvän kattavan vakiovarustelun sekä tilavan matkustamon ansiosta e-Unit 6 sopii kyllä hyvin niin kaupunkiajoon kuin pidemmillekin matkoille. Uusi hyvin toteutettu ekologinen kokonaisuus täyssähkö SUV perheeseen. Lisää osoitteessa teknavi.fi.